Hello, tänään olisi jälleen vähän boostia, mitäs muutakaan. Tällä kertaa meillä kurkkaisi tällainen. Tämä on tullut 26.5. tämä posti. Et siinä vähän semmonen, että jos te laittaneet lähipäivinä postia, niin nämä ovat 5. kuukauden posteja, joten sen mukaan sitten katsotte missä vaiheessa olette jonoa. Ja tossa on toi söpö Noihu. Tää on Vilmalta. Kiva, että tykkäät mun videoista. Ja lempisarja My Little Black Meat Shop. Ja Goods and Glory. Happy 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 Room. Ja Unravel Little Nightmares. Ja Slime Rancher. Täydellistä. Hyvät valinnat. Täällä on tällainen slimeja. Sitten täällä on tällaista. Ja sitten täällä on tää tehtävä. Ota yksi tulitikku pois, että jää 3 neliötä. No, yksi tulitikku pois. Noin, siellä on 3 neliötä, tadaa! Täällä on Goods and Glory, jossa mulla on kuulokkeet tippunut lattialle. Jirakki. Ja sitten täällä on Happy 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 Room piirustus, joka on tehty vasemmalla kädellä. Aika jees! Silmätkin tehtyä töitä. Täällä on pakpamon. Sitten täällä olisi kysymyksiä. Kuinka monta kertaa oot värännyt hiukset? Mulla on ollut semmoset emohiukset, 2 eri stailia. Punasta mulla on ollut 5 eri väriä, eli se olisi niinku 3, 4, 5. Sitten mulla on ollut ruskea ainakin 1 000 000 kertaa, että siinä tulee varmaan semmonen 30, eli 37 yhteensä. Sitten blondia, sanoisinko joku heittämällä 60 kertaa, eli aika paljon. Mikä sun lempihedelmä, se on omena tai päärynä? Mistä korusta tykkäät, Saksan paimenkoira? Mikä emoji on suosikki, se on XD. Mikä purkka on sun mielestä paras? Varmaan huppapuppa. Monessako maassa oot käynyt tasan yhdessä? Ootko millekään allerginen siitepölylle, laktoosille, tomaatille? Juotko maitoa? Mä juon maitoa, mutta laktoosittomana. Mikä on sun paras Pokemon? Mikä sen CP? Se on Tyranitar. Tasan 3000 itse asiassa. Ootko ikinä soittanut mitään? Mä oon opetellut soittamaan pienoa, mutta en mä ikinä oppinut sitä. Onko kisulla huonoja tapoja? No, sen ärsyttävin tapa on se, että se rupee leikkiä yöllä ralliautoa. Voi joku, se on ärsyttävää. Mutta kiitoksia kovasti postistasi. Sitten olisi tällainen yksilö, joka on ilmeisesti kokenut vähän murskausasioita. Ja täältä paljastuu tällainen upea Hunter Slime. Täällä on kyllä vähän niin kuin murskaantunut nämä asiat. Mä en tiedä, mikä täällä on hyökännyt ja minkä kimppuun, mutta tää näyttää vähän siltä, että täällä olisi vähän niin kuin omaan suuhun mennyt tämä tikkari, tai sit se on murskaantunut täällä, en tiedä kumpi. Mutta tää on niinku, tää on täynnä tikkarimuruja, se on niinku kirjaimellisesti hajonnut sinne. Pussi on tässä. Ja sitten, no näitä muruja on täällä kirjaimellisesti kaikkialla. Kaikki on tahmeissa tikkarin muruissa. Oi. Täällä on tällainen super cool raft-piirustus. Herra Haila oikein fancy hattu päässä. Täältä löytyy vielä todella tahmeaa paperia. Täällä on tää upea työ meitsistä. Tuhannesta tilaajasta asti, nice! Ja tämä on, onko tuo Pampe Pet Shop? Oi oi. Kiitoksia postissa, vaikka se on vähän tikkarissa, mutta ei se haittaa. Kiitoksia kovasti. Oisi tällainen, jos lukee herra postimies, veistikö tämän Beatalle? No, perille se pääsi, joten postimies taisi toteuttaa toiveen. Täältä löytyy tällainen Eevee. Ullalla, täällä on super upea työ. Täällä on tällainen työ, tällainen super upea, missä toi pakpa on paras, sitten ei joku maailman paras. Täällä on herra puupää, kun sanoo, missä on minun jättikissani. Sitten täällä on kissa tonneli. Aivan sairaan upea työ. Ja tämä on pojalta, oh my, sä oot super hyvä piirtämään. Rakastan sun videoita ja sitä, että uppaat niin usein. Nice, kiva, että 2 videota päivässä on mieleen. Ja mä todellakin tykkään tästä kuvasta, tää on sairaan upea. Sitten täällä on kysymyksiä, lempieläin, kissat, koirat, hevoset. Pahin pelkosi, no, aika lailla varmaan kuolema. Kissa vai koira? Mulla on ehdottomasti koira. No, jos sen sitä pitää valita, niin koira. Ja muuten on aina ollut huono piirtämään ihmistä. Mun mielestä tää on ihan sairaan hieno tää
Ja tämä on Spudermaniltä. Oh my! Kiitoksia, Spuder. Sitten meillä olisi tällainen yksilö, jossa on tällainen piirustus. Ja tämä on Venialta ja Jasmiinilta. Tämähän on kunnon yllätyspakkaus. Täällä on tällainen barbivartalo. Täällä on tällainen kukka. Hamahelmi pony. Tällainen otus. Ai, tällaisen barbivartalo. Hupsista keikkaa, eli toisin sanoen tämä menee näin. Ja sitten täällä on tällaisia pikkuselää. Täällä on sisilisko, joka on joutunut koville sillä tuosta kättä. Sitten täällä on pupu. Täällä on maailman hauskin tilanne, raftin uintikohtaus. Se on kyllä totta. Sitten täällä on tällainen kisu, metsi itse. Täällä on lisää metsin kisumisua. Sitten tässä on metsin pampe taikka raksu. Kuinka monta pehmolelua sulla on? Äkkiä sanottuna varmaan 100. Kyllä vain. Kuulitte oikein. Mulla on varmaan lähemmäksi tai yli 100 pehmolelua tuolla vanhempien luona. Tykkäätkö posteista? Mä suorastaan rakastan posteja. Sen takia mä näitä postivideoita teille sinne teen. Tykkäätkö nimestäsi? Nuorempana mä en tykännyt, mutta nyt vanhempana mä tykkään. Se on uniikki, se on erilainen. Sitä ei ole jokaisella, että hei, sunkin nimi on se ja se, vaan se on sillä, että tätä nimeä ei kuule melkein koskaan. Mutta joo, kiitoksia tytöt postistanne. Sitten mä olisin pitkästä aikaa täällä vähän Biggie Boy. Oi, oi. Täältä tuli tällaisia ihania käsikoruja, josta jokainen pääsee metsin ranteeseen. Mun on pakko sanoa, että tää on aivan syötävää sulle nää, niinku, nää hedelmät. Oh my god, I love them. Metsi sai lisää näitä My Little Pet Shoppeja. Täällä on myös tällaisia upeita piirustuksia tää toisella puolella. Ja tämä on Somalta. Kysymyksiä, mikä on sun lempikarkki, kaikki kirpeät, mikä on sun lempiväri? Pienenä, lempiväri pienenä. No, mulla on oikeastaan aina ollut tää sama sininen, se ihan ehdoton ykkönen. Missä kaupungissa asut? Tällä hetkellä Vaasassa. Hei, Pakva, sä oot tosi hyvä tupaja, eli tarkoitan paras. Oot myös tosi söpö ja tosi hyvä piirtämään. Kiitoksia kovasti. Ja mä rakastan suorastaan sunkin piirustuksia tää postia. Kiitoksia postista sen näistä ihanista koruista. Seuraavaksi meillä olisi tällainen Biggie. Täällä on tällainen All Slimes. Täällä on kumpi? Kesä vai talvi? Ehdottomasti kesä. Kissa vai koira? Koira. Susi vai kettu? Susi. Ja tässä kirjeessä on ava yksi ja tämä on Monikalta. Oi, tänne on taiteltu kaikki metsin kordot. Cool. Ootellen sitä päivää, kun te taiteilette meitsille vielä näihin posteihin nää ihan uusimmatkin, eli Jupiterin, Floran, Timun. Täällä on tällainen sormus, jossa lukee... Mä en tiedä itse asiassa, mitä tässä lukee. No, täällä on kuitenkin tää sormus, joka on aika iso. Se menee melkein kaikkiin mun sormiin. Sitten täällä on tällainen pinni, täällä on tällainen sydän. Ja tosiaan se sormus on tällainen. Ja sitten täällä on tietenkin kynä. Jonka jälkeen täällä avaa 2, avaa 4. Missä on 3? Avaa 3, okei. Okay. Tämä on sitten kakkoskuori, tämä yksilö. Oi, oi, täällä on näitä ponnareita ja viivottimia ja ties vaikka mitä. Ei, täällä on 2 tällaista ponnaria. Täällä on lue takaa, eli täällä on tällainen, että se on lue takaa. Irroita kelmu, tarkoitettu hiuksille. Paina kuva hiuksia vasten kostutetulla pyyhkeellä 10-20 sekuntia. Poista vedellä ja kampaa hiukset. Okidoki, mehän voitais melkein koittaa tätä. Ihan näin niin kuin huvin vuoksi, eli... Okei, täälläkin lukee jotain. Normitatuointi. Tässä on tämmöisiä normitatuointeja. Me laitetaan nää kummakin päälle heti, kun mä oon avannut nää paketit. Ja sitten täällä on tää ihana viivotin. Täällä on tällainen kumitus, smiley. Oi, oi, täällä on tällainen ihana kumi. Ja täällä on tällainen söpö pikkunen käsikoru. Mä en tiedä mikä tämä on, mutta tää näyttää vähän kumilta tai joltain vastaavalta. Sitten täällä on avaa 4. Täällä on tätä viivotin sarjaan kuuluva terotin. Täällä on tällainen doki. Ja sitten tässä on tällainen tekemätön doki, jota ei oikein näy, mutta se on semmonen valmis kuva doki. Oi, täällä on tällainen paksu tarra. I like it. Ja kysymyksiä, mikä on sun lempikoirarotu?
Miten tähän postiin tulee tätä koirarotua? Tää on jo harvinaista. Tykkäätkö pizzasipseistä? On ne ihan jees. Ja mikä on sun lempiruoka? Kalaruuat. Tämä on Monikalta ja täältä on upea feissipiirustusmeitsiltä. Ja nyt on sitten vuorossa, laitetaan nämä. Nämä laitetaan käteen ja tämä laitetaan hiuksiin. Testataan tätä hiusyksilöä, koska mä en oo ikinä testannut näitä. Here it go! Mitenköhän mä saan tämän meitsin hiuksiin? Eli laitanko mä sit yli? Nei! Ja sitten mä puristelen ja painelen sitä. Miten mä voin painaa tätä? Tää on vaikea. Tämä on vaikea, se ei pysy siinä. Mä en tiedä, pysyykö se siinä. Tämä on erittäin vaikea. Mä en kyllä näe mitään, jos se jää siihen, mutta eikö nyt tää on mennyt 10-20 sekuntia? Hih! Eli oi, se on itse asiassa tahmea. Jääkö siihen mitään? Siihen taitaa jäädä itse asiassa jotain, mä en näe mitään. Jääkö kaikki tähän? Kaikki jää tähän! Se ei pysy minun hiuksissani! Siihen taisi jäädä vähän tohon jonnekin, se taisi mennä rikki tai jotain. I don't know. Kokeillaan tähän. Mulla on semmonen olo, että mä pesisin mun naamaa tällä rätillä, joka haisee aivan mädäntyneelle villasukalle. Oisko se sitten 10-20 sekuntia? Wii, oh. Nyt se jäi siihen, hip hip hurray! Eli toisin sanoen, mä en saa mitään selvää siitä. Tämä ei sovi blondeille hiuksille, I don't know. Jos se näkyy niin, hip hip hurray, mä en sitä itse näe. Ja sitten nämä tähdet. Mä oon aina halunnut käteen jonkun tatuoinnin, joten nyt tehdään käsitatuointi. Tämä on ilmainen tatuointi, tätä ei tarvitse mitenkään teettää tai maksaa 100 € pienestä tatuoinnista käteen. Joten suosittelen suosimaan näitä teippitatuointeja, mutta hiuksitatuoinnista mä en oo oikein varma. Mulla ei ainakaan toiminut kovin hyvin. No niin, tuikit tähtöset, oitteko kädessäni? Kyllä vain. Tai sitten se ihan nätti. Niinku tällainen. Ei minun naamaani, vaan tuo. Ihan nätskä tatuointi. Ähäillä kiiot. Kiitoksia postista siihen näistä tatuoinneista. Seuraavaksi meillä on tämmöinen piskuinen kirjekuori, jonka läpi näkyy isoa tekstiä. Moi Pakpa! Halusin lähettää sulle postia, koska oot mun lempitubettaja. Anteeksi, kun en antanut mitään tavaraa. Mä en tarvitse tavaraa, tää on kiva tällainen, miten sanoin, se on positiivinen pamaus sille hello, I like you, ja siihen loppuu. Ja tämä on EJPVP. EJPVP. Kiitoksia postistasi. Sitten meillä olisi tällainen. Täällä on raftin uintikohtaus, täällä on Pampe, täällä on tällainen upea pony, täällä on myös of course metsin logo, jossa on aika tyylikkästi kilppari tuolla keskellä. I like it. Kiitoksia postistasi. Sitten olisi tällainen yksilö, joka on tehty itse ja tämä on Annalta tämä posti. Ja täällä, että saa näyttää tubessa. Hyvä juttu, että saa näyttää. Tämä on todella kekseliästi tehty tämä kirjekuori. I like it. Täällä on meitsin nimikirjaimet. Ihanaa teippiä, ihanaa väriä. Ja sitten täällä on tämmöinen pieni NS ylläri pylläri. Tää on tänään LED. Ahaa! Kämppiksellä on tällainen iso yksilö. Siellä on varmaan jotain kiusoja kysymyksiä. Täällä on sitten kysymyksiä myös meitsillä. Tää on tällainen upea piirustus myös meitsistä. Pääseekö seinälle? Of course! Voitko pelata File Man? Pitää katsoa asiaa. Voitko tehdä videon kämppiksen kanssa? No, mä oon tehnyt tavallaan jotain niinku postivideon sillä, että hän näkyy tästä alaspäin, mutta pitää katsoa, jos hän joskus näyttää naamansa. Koska tulee raft aika lailla kun päivittyy ja kiitoksia postistasi. Sitten olisi taas tälleen piskun, jossa toi ihana olio. Täällä on barbershopista näitä metsin asiakkaita. Nee, tuolla lopussa se, jee, hyvä parta Pakpa. Sitten täällä on, moi Pakpa, sä oot maailman paras, thank you. Mun nimi on Kiira. Mainio juttu, että sä tykkäät mun kaikista videoista. Ja faniposteja tulee tietenkin lisää ja sitten siellä on upea piirustus tuolla noin. Kiitoksia postistasi. Ja sitten meillä on tällainen, missä on upea tommonen pakpa tuolla. Täällä on joku lyijykynä työ. Nyt pitää varoa, ettei meitsin sormet suttaa tää työtä, mutta tää on super cool. Noin,
tällainen upea muotokuva meitsin fasiaalista. Todella taitavaa piirustustyötä. Ja sitten täällä on kysymyksiä. Mitä harrastit nuorena? Mä harrastin hanmuudua ja ratsastusta. Minkä ikäinen sinun kissa on? Olisikohan se 8? Mikä näistä Pokemoneista on sinun mielestäsi söpöin? Espeon, Vaporeon vai Umbreon? Ehdottomasti Vaporeon. Mikä sinun lempi Disney-hahmo on? Mun lempari Disney-hahmo. Varmaan Mulan. Oi oi, ja meitsi on taas eka, joka saa postia. Sinä olet kaunis, hauska, vitsikäs ja hyvä pelaaja, paras YouTube ja kaikkea muuta. Kiitoksia superpalasta, täällä on Pakpa on, paras! Kiitoksia ihan uusi ihanasta postista ja upeasta muotokuvasta. Ja vipana tämän postin posteista olisi tällainen Biggie Boy jälleen kerran. Ja tämä tuntuu aika paksulta, että täällä on ilmeisesti muutama piirustus sisälle. Tässä on tällainen upea tällainen kukka. Pen & Ink Machine on teidän lemppari. Ja tämä on Emileltä ja Jaakolta. Ja tässä on tällainen upea muotokuva heistä. Ja tämä näyttää todella tutulta tämä piirtotyyli. Ihan kun mä olisin avannut teidän postin tuossa muutama posti sitten. Täällä on tällaista upeaa Hello Neighbors. Mä minä sain avaimen. Minun avaimeni. Sitten tuossa on tuo upea Nalle. Sitten täällä on tällaisia töitä. Superhienoja. Täällä on ilkeä slime ja tollanen sitten itse tekijä. Ja sitten toisella puolella on tällainen työ. Aivan sairaan ihania nää teidän työt. Mulle kuuluu erittäin hyvää. Ja kiva juttu, että molemmat olette mun faneja. Ja ihanaa, että mun videot piristää teitä. Ja tässä on kyllä meitsille avaamista. Täällä on tällainen slime. Täällä on Hello Neighbors. Ja toisella puolella on Lisa Hello Neighbor! Ja täällä on Tatle Tailia! Täällä on aivan sairaan söpö tää piirtostaili. Täällä on Mama ja Tattle Tails. Ja toisella puolella on Teiti Musten Läikkää Herra Puupää. Sitten täällä on tällaisia kuuleja slimeja. Täällä takana on Jarno, jolla on vähän faneja perässä. Täällä on toinenkin kuva Herra Puupäästä neiti Mustenläikästä. Täällä on lisää Tattle Tailia. Täällä on tää tulostettu kuva kahvista ja munkista. Täällä on lisää vähän näitä slimeja. Unravelin Jarnoa. Ja täällä on lisää näitä ihania fanipiirustuksia. Ja sitten täällä on myös meitsi ja tällaisia. Kiitoksia super paljon teidän ihanista posteista. Ja jos en mä oikeesti väärin muista, niin teidän eka posti pääsi edelliseen postivideoon tai sitä edelliselle, joten kiitoksia näistä molemmista. Kiitoksia kaikista tämän erän posteista. Ja jos te uusi kanavalla, niin muistakaa tilata. Ja me nähdään taas ensi videossa episodi sitä rättää. Mikä?